No niin, morjesta vaan. Ja oikein mukava keskiviikkopäivää, iltaa tai varmaan päivältä julkaista. Nyt meillä olisi sapuskanurkkauksen poikien neljäs kisa lähdössä liikenteeseen. Mä pitkän aikaa miettisin, että mitä mä otan siihen, että jos niinku... No jokainen nyt on mennyt omilla vahvuuksillaan, kun on nopein. Minä määrässä varmaan meidän porukan niin kuin syön eniten, kun on nopein ja nekin pystyy vetämään tulisiin. Eli sillä tavalla ajateltuna mun pitäisi ottaa mahdollisimman iso haaste, mutta enpä sotakaan. Eli nyt mä haluan lähteä haastaa Kunu, siis ihan leikkimielisellä tavalla tietysti. Ja Kunu on kuitenkin varmaan näissä nopeussyönnissä pienimuotoinen ennakkosuosikki meidän porukan kesken. Niin otetaan suklaaleivoksia. 40 kappaletta. 40 kappaletta ainoastaan. Ja koitetaan syödä ne mahdollisimman nopeasti. Mä oon melko varma, että Kunu vie tämän potin, mutta nyt mä oon tossa koettanut vähän salaa treenailla. Siis sillä tavalla ottanut hiukan nopeussyöntiä tuohon mukaan. Mä ajattelin ensin, että vasta syyskuussa aloitan nopeussyönnin treenaamisen. Mutta mä oon nyt tossa mennyt sillä lailla, että kaikki, mitä mä syön, niin mä koitan syödä nopeasti. Mutta kaikki nuo isot määrät sitten vedän vaan sillä mielellä, että koitan mahtaa myös paljon. Mutta kaikki nämä pienemmät ruokailut, niin syön mahdollisimman nopeasti. Niin mä uskon, että se on hiukan vaikuttanut. Mä en osaa yhtään sanoa, mitä näissä menee aikaa, mutta jos ajatellaan, että tässä tulee 100 grammaa kohde kaloreita jo 451 kaloria. Rasvaakin on 24 grammaa, tästä tulee melkoinen setti. Eli mä pistän nämä ravintoarvot tähän näin, niin voitte niitä tuossa samalla tarkastella, kun mä jaan tässä paskaan. Ja näitä varmaan pystyy 4 syömään ainakin minuutissa. Nämä on tämmöisiä, no pieni suklaaleivos tuossa lukeekin, eli ei nyt sen kummallisempi. Ja mulla on tuossa muutama video viime syksyltä. Meillä oli Kunun kanssa käytiin aika usein silloin niin kuin syömässä mies miestä vastaan. Ja ennen kuin Kunu meni selvästi, otti sen ohitusvilkun päälle ja meni selvästi nopeudessa ohi, niin me oltiin pitkä aikaa viime syksynä, loppusyksystä ihan tasoissa. Mulla on monta semmoista videoa tossa, kun meillä tuli, oltiin esimerkiksi Ikea syömässä hodareita, täysin sama aika ja monta muuta semmoista juttua, missä me tuli ihan täysin sama aika. Ja nyt tarvitsisi taas pyrkiä siihen, että jos sitä itsekin meinaa jollain tavalla tässä syömisessä kehittyy, vaikka määrä nyt on kehittynyt hyvin, niin mun on pakko saada siihen nopeutta lisää. Eli mulla oli sellainen ajatus, että syksyys vaikka mennään voimailuehdolla ja sen jälkeen ruvetaan satsaamaan täysillä syömiseen. Ja se mulla on edelleen tuolla takaraivossa siitä. Eli oikeasti niin mun pitää saada paljon tavaraa enemmän sisälle ja mun pitää saada sitä paljon nopeammin sisälle. Mutta tää on meidän neljäs kisa. Ja tässä on pakko antaa nyt sen verran tasotusta Janekille. Janekki on muuten itse asiassa nyt kehittynyt selvästi. Janekillä oli alkuun vähän semmoinen, että kaikki piti saada niin kuin nyt ja heti. Siis niin kuin mitä sivusta seurasin, niin eli olisi pitänyt heti päästä sinne 5-6 kilo setteihin. Ja sitten hiukan maustoruokkia liikaa. Eli jos sä koetat syödä paljon, niin siinä ei saa olla mitään övereitä mihinkään suuntaan. Eli suolaa ei saa olla paljon, makeutta ei saa olla paljon ja maustitakaan ei saa olla paljon. Ja lämpötila tarvitsisi olla mahdollisimman lähellä ruumiin lämpötila. Jos on liian kuumaa, se hidastaa, jos on liian kylmää, se hidastaa. Niin Janekin alkuun mennessä vähän on haukata liian isoja paloja, mutta nyt kun on malttanut mennä maltilla eteenpäin, niin on hienosti lähtenyt kehittymään. Ei käy kestä kauaa, kun se on tässä suurin piirtein samoissa. Mutta annetaan Janekille tässä nyt sen verran tasotusta, että Janekki syö näitä 2. Ja Janekkihan johtaa muuten meidän syömiskisaa. Me ollaan Kunukassa tasoissa ja Janekki johtaa. Ja me syödään Kunukas 4. Ei mitään, mä pudon nyt tohon pöydälle, niin lähdetään kohta syömään. Jes. No niin. Sitten meillä olisi
40 leivosta. Eli 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 36 ja 1, 2, 3, 4. 40. Suklaa haisee. Mä joudun varmaan pistää sen näin päin. Elikkä tässä on nyt kunulle sitten tavoiteaikaa. Mä tiedän, että sä vedät tästä varmaan taas pois hullun tavalla, mutta pakko mun koittaa. Ja mä en halunnut lähteä omiin vahvuuksiin, koska mä haluan saada sut nopeudessakin kiinni. Tai jotain sinne päin. Ei niin totisesti, mutta kuitenkin täysin tosissaan. Saata! N-Y-T. Katkasin vähän myöhässä sen, mutta 2 minuuttia 12 sekuntia. Ja tuosta mä pistän ton toisen timerin tuohon vielä. Niin 2 minuuttia 12. Ihan liian vähän tuli vettä juotua. Sitä ei oikein osaa, mutta eipä se. Pikkuhiljaa. Eli siinä oli tosiaan kunnolla haastetta. Ja Janekki koettaa 20 pikkuleivoksella. Ja katsotaan, miten meidän käy. Vanhus ottaa taas varmaan turpaansa 6-0, mutta ei se mitään. Elämä on. Life is. Mutta me toivotellaan nyt oikein mukavaa keskiviikkopäivää iltaa. Ja toivon mukaan nautitte videosta ja myös poikien tulevista kisavideoista. Ja katsotaan, kuinka meillä taas käy. Ja koitetaan kaivaa taas sitä pronssipallia tuolta jostakin esille.
Ei muuta kuin moro!